Heipä hei jälleen kerran. YouTube. Makutestiä pukkaa. Tuppola. Tämä on Doppler layer. Ilmeisesti jonkunnäköistä likuris. Siinä lukee jotain. Se lukee kai itse. Siis niinku tämä on ilmeisesti niinku lakritsia. Kello on paljon, mä en pysty lukemaan, että se on liian vaikeaa, mutta avataan nyt tämä tupla. K-kaupassa oli tarjous 4 kappaletta, 2,20 tupla makseja ja sitten tämmöisiä double layereita. Niin mä otin 3 maksia ja yhden sitten tämmöisen erikoisen. Myyjä sanoi, että tämä on uusin ja siinä on joku toinenkin double layeri. Mutta se ilmeisesti on jo vanha. Mä tunnen itseni nyt hyvin vanhaksi. Mutta joo. Avataan. Tuplan tuoksu. On siellä kyllä tämmöistä niinku väkevääkin tuoksua seassa. Lakritsi. Tää ei näytä tuplalta oikeastaan ollenkaan. Mitäspä tää kamera on, se on tossa. Kun näkyy, että saataisko mä se jotenkin. Ei se nyt kohdista sitä, mutta joo. Kuitenkin niin. Se ei niinku näytä tuplalta. Siellä on lakritsi pötkyjä. On olemassa semmosia karkkeja, semmosia lakritsipötköjä. Mä en muista mikä niiden nimi on, mutta niitä on ollut 80-luvulta saakka. Tää maistuu vähän siltä. Eli onko siellä semmonen tämän sisällä sitten ja sit siihen on laitettu tämmöstä suklaata ja riisiä. Tää ei oo pähkinää, tää on riisiä ihan selkeästi. Tulee semmonen eräs toinenkin riisisuklaa tämmönen. Mä en muista senkään nimeä. Se ei oo sitä jappia vaan, mutta se on vähän niinku sen tyylinen. Joo, siis ei tää paha oo, mutta tää ei oo tuplaa ollenkaan, että tää ei niinku maistu tuplalle. Mitäs tää sit on tarkemmin? Anteeksi, mutta puhun karkki suussa. Mitäs toi valo vielä? Maitosuklaata 40%. Riisikrispiä 3%. Ai, salmiakki lakritsi kerroksella 13%. Ahaa. Maitosuklaata riisikrispeillä, suolainen lakritsikerros ja noukatti täytettä. Niinhän tuossa lukee. No, nyt on kirkas valo. Mutta ei tän ehkä tarvis olla niinku tupla. Sehän voisi olla ihan oma pötkylänsä. Tämä menettää jopa pisteitä siitä, koska tämä on haluttu laittaa tuplamerkille tai brändille. Tällä ei ole mitään tekemistä tuplan kanssa. Mutta
näyttää tuolta. Mutta tää nyt kohdista, mulla on muutenkin tää kokonaan väärinpäin tää puhelin tässä. Ja siis tää ei oo pahaa. Ei millään tavoin oo pahaa ollenkaan. Et pelkästään mausta mä voin antaa tälle 5/5, mutta mä tiputan sit sen kokonaisluvuissa 4/5, koska tässä on tää tupla. Ei sen tarvitsisi olla tupla, se voisi olla jotain muuta. Joskus tää on näin. Oho. Toi muuten pitää toi OnePlus vähän hassu ääntä, kun mulla on tää Bluetoothilla kiinni. Niin se aina silloin tällöin katkaisee ja sit se käy niinku ottaa uuden yhteyden tähän näin. Niin sit tää laite pitää ääntä. Tommosen niinku laitteen liittämisäänen aina. Niin se on vähän ikävää, kun tekee videoita, niin tää pitäisi sit sammuttaa, mutta en mä nyt niin rupee tekee. Niin aina joudutte välillä kuulemaan noita bling bling ääniä. Silleen nyt ei voi toistaiseksi vielä mitään. Mutta makutestiin takaisin. Suklaa on hyvää. Siis kaikki on hyvää. Siis tää on tosi hyvää, joo. Ostakaa, maistuu hyvälle. Mutta joo, ei toiseta enää. Itseämme vaan tota. Joo. Loppu sanat, arvosanat, niilosanat. 4/5. Tupla. Tämä oli tupla. Double layer. Likööri. Koska mun teki mieli sanoa sen, koska sen siltä näyttää toi sana. Likööri. Ei ole likööriä tässä näin. Ei ole. Mutta tämmönen. Hei, nyt se tuli oikein päin. Mutta on kai väärin päin. Mä en tiedä nyt yhtään, mitä tää tulee lopputuloksena. Mutta 4/5. Maistakaa itse. Ei oo kallis. Tää on kai uusi. Täältä tähän.